tässä nyt olemme elokuvamusiikin äänityksen kurssi opettajien ja muutamien opiskelijoiden kanssa. Ja ekaksi kysyn Atsolta, että mitä sun mielestä on parasta Antia tällä kurssilla? Nyt kaikki osapuolet huomaa, minkälaisia asioita tarvii parantaa esimerkiksi kommunikaatiossa ryhmien kesken, minkälaisia odotuksia orkesterilla on nuoteista miten tarvittaisiin ehkä harjoitusaikaa enemmän. Tämä on hirveän hyvä ja opettavainen molemmin puolin. Ja huomaa, että ei saa yhtään tehdä tunteella tai myöhästyy klikistä. Joo, ja saisi musiikkiteknologialle se kokonaisuuden hallinta, että on orkesteri ja, ja sitten kommunikointi kapelimestarin kanssa, kom kommunikointi säveltäjän kanssa ja, ja koko se paletin miten se tämmöisessä isossa studiossa hoidetaan. Tähän on aivan mainio mahdollisuus tuossa Paavosalissa äänittää, koska me ollaan jo kuultu monta kertaa, että tämä vastaa Abbey Roadin studiota, niin <laughs> ollaan siihen tyytyväisiä. No sitten Vili Ollila säveltäjänä. Kerros, mitä sulle on ollut tärkeää? Tämä on ensimmäinen kerta, kun omaa musiikkia, jota on niin kirjoittanut alusta alkaen ja orkestroinut, niin pääsee kuulemaan Oikean orkesterin soittamana ja taltiona ja odotan innolla, että pääsee sitten noita editoituja ottoja tarkastelemaan ja suunnittelemaan päälle äänityksiä ja sitten sitä lopullista miksausta. Mutta niin sanotusti vapaalla kentällä niin ihmiset maksaa maltaita, että pääsee tekemään oikean orkesterin kanssa niin sanotun hyvän demon. takanahan on paljon se, että suomalaiset orkesterit tulee varmasti tekemään jatkossa, niin kuin sä oot sanonut, enemmän työtä elokuvagenren parissa. Ja silloin meidän täytyy taas opettaa kapellimestareita, niin kuin Kara tässä, joka osaa sitten työskennellä näissä olosuhteissa. Kohta kysytään Karalta, mutta ensin Tuomas Kettunen, toinen säveltäjä. Meitä on viisi säveltäjää, mutta säveltien edustaja, minkälainen kokemus on sulla ollut? No siis hyvin samanlaisia kokemuksia tietenkin kuin Vilillä, eli on se aina erityislaatuinen tilanne, kun kuulee omaa orkesterimusiikkia oikeasti orkesterin soittamana. Ja tietenkin nyt, kun se kuitenkin on äänitystilanne, joka muuttaa asioita hieman, että niin sitä on mahdollista sitten vielä laajentaa kenties jälkeenpäin. Siinä on mahdollista äänittää sooloja ynnä muuta jälkeenpäin. Eli ne mahdollisuudet on vielä isommat, mitä oikeastaan live-orkesterin kanssa. Ja se on myös säveltäjälle hirveän uusi tilanne, kun on tottunut työstämään aina teoksia, jotka pitää toimia kerta laagista livenä, mutta nyt on tavallaan mahdollista tehdä epäluonnollisia asioita. Ja tietysti on vaan hauskaa lähteä tietenkin hakemaan semmoista elokuvallista soundia. Ja on tämä myös mun mielestä säveltäjille hirveän tärkeä oppikokemus siitä, miten esimerkiksi klikin kanssa toimitaan, miten se pitää kirjoittaa se musiikki, jos sinne haluaa vaikka hidastuksia, nopeutuksia, miten se pitää huomioida sitten, kun sitä rakentaa. Ja kaikki tällainen ylipäänsä kokemuksena on hirveän tärkeä, koska myös me varmasti tullaan tekemään tätä entistä enemmän kaikenlaisissa yhteyksissä tulevaisuudessa. No Kara Koskinen, kapellimestariopiskelija, minkälainen kokemus tämä on kapellimestarin kannalta? Siis tosi rikas kokemus, koska meillä on, tai mulla ei ainakaan aikaisemmin ollut kokemusta elokuva kanssa työskentelystä. Just toi click track, että siinä tosiaan pitää olla, niin kuin Atsokin sanoi, niin käsi tosi selkeä ja tosi tarkkana ja se alkaa tuntelemaan liikoja. Ja ylipäätään se, että on hyvin tiukka työtahti, että miten sen sitten, että hyvin kompaktisti saa asiat sanottua ja just, että kuuntelee ne tärkeät asiat ja sitten ne vähemmän tärkeät ehkä jättää siihen taka-alalle.